Moro. Terve. Moi. Niin kuin varmaan äänestä kuulee, rannistolla on vähän trippinuhaa. Ja se ei paljon paina. Nuhaa on. Tuli tommonen pikku bassoääni. Julkaistiin tossa tiistaina tommonen piinapenkkivideo, mikä kuvattiin joskus pari viikkoa sitten. Meidän piti julkaista tämä video nyt, mikä me kuvataan nyt. Niin kuin tiistaina, mutta tää tulee nyt. Tuli monta nyttiä. Joo. Noniin. Eli vähän tämmösiä roadtrip-juttuja. Tuli paljon kysymyksiä roadtripista, niinku että mikä oli paras kaupunki ja missä oli eniten jengiä ja mikä oli paras asia siellä, niin kerrotaan teille nopeat vastaukset näihin yleisiin kysymyksiin ja kerrotaan myös vähän tulevaisuudesta, mitä tulee tapahtumaan. Näin se on. Ehkä eniten kysyttiin, että mikä oli paras kaupunki? Haiset. Haisee muuten oikeesti aika paljon. Mikä haisee parhaalta kaupungilta? Sun mielestä? Kotka ei ainakaan, koska Kotka haisee. Kotka haisee järkyttävän paska. Okei, okay, paras kaupunki, Kajaani. ei Kajaani. Paras ehkä... Sanoisin, että Joensuu. Joensuu tai Oulu. Mikä kaupunki ei mun mielestä ollut huonoa? Tietysti kokemuksia näin, mutta Kajaanissa Kajaani on mun mielestä... Se oli niinku... Hemmetisti jengiä, se oli positiivinen. Joo, torilla oli paljon porukkaa, jotka tuli moikkaa, kiitos siitä, mutta... Kuvauksen kannalta ei mitään. Vähän niinku sellainen oli niinku... Oli metrin korkuiset rauniot. Metrin korkuiset rauniot ja sitten kuvattiin kurpitsaa 2 tuntia. Paras moment, hetki. Haluatko tietää mikä on mun paras moment reissu? Anta tullut. No varmaan se kun päätettiin lähteä silloin yöllä ajamaan tota noin niin... Aika hyvä. Joensuun. Se oli aika hyvä itseasiassa. Se oli moment. Mut jos ei saa sanoa samaa, niin mä sanoisin ehkä se Kotkan yöpyminen. Mun mielestä se oli niin koominen. Siinä oli teamworkki. Mä ja Stinimellä oli niin kuuma. Me mentiin autoon editoimaan joskus 2 aikaa yöllä. Me lopetettiin sen 4:00. Se oli kyllä kova. Se oli musta jotenkin, siinä oli semmonen meininki. Mä tykkäsin siitä. Siinä oli, sekin oli hauskaa. Oli. Vali oli hyvää. Todellakin siis. Mun on pakko sanoa, että mitkään festarit ei tuu ole paremmat kuin tää. Oh hell no. Ei millään. Festarissa tietää etukäteen, mitä siellä tapahtuu. Jep. Eniten fans. Eli eniten missä tuli miilissä jengiä. Alkaa illalla pusuu. Mut se oli teidän mielipide. Mun mielipide oli edelleen, että se Pori. Mun mielestä edelleen. Pori oli kyllä kova. Kun me tultiin siihen autolla, niin Porista se jengi juoksi joka suunnasta sitä toriin. Myöten tuntui, että sitä oli ihan järkyttävä kasa. Joo. Mut kun se oli kasa ja siellä Joensuussa oli jono, niin ei oikein. Voisi sanoa, että Joensuussa oli plus 200 tyyppiä chiikailemassa metsiä. Oli. No niin, ja sitten päästiinkin, että tuliko pesää? Tuli. Tulihan sitä. Paras panilahja. No, itse arvostan. Meillä on tässä muutamia. Meillä on muutamia, mutta arvostan kyllä kaikkia. Todellakin. Lahjoja, että tuo jotain, mutta... Tässä on yksi jonkun teistä antama. Näyttää, antaa erityismaininta muutamalle. No tietysti juoma, Red Bulli, kaikki juoma, linnut, näitä oli. Iso kiitos, piditte meidät hyvin janottomina reissun ajan. No, tässä on yksi. Mä saan tämmösen pinkin paidapaneelta. Tää on uskomaton. Tropical. Käytin tätä pari päivää nyt ja tää on oikeesti aika siisti. Mä tykkään, kiitos Mimmi. Tää oli ihan siisti, 3D-printerillä duunattu. A-lapset. Sitten on yläaste puutunneilla tehty AL. Tosi jees. Simppeli varmaan tehdä, mutta tosi tyylikäs. Menee jonnekin meidän tulevan kämpän ylähyllylle. Sitten meikäläisille vielä annettiin viltti, missä on Hardball Original lonkeron tärkki. Se oli uskomaton. Siis sit on ihan hitosti noita kaikkia kirjeitä sun muita mitä otettiin ja piirustuksia kaiken näköisiä. Kiitos niistä kaikista. Paljonko oli budjetti Rome? Tai siis paljon meni kyrkkaa reissulla? Budjetti oli, että 3 000 saadaan käyttää koko reissulla majoituksineen, safkoineen. Se on aika paljon fyrkkaa, mutta me ei kumpikaan uskottu, että se menee sinne asti. Mm. Eli paljon meni fyrkkaa. Meillä meni joku 800 € suurin piirtein. Mut siihen pitää ottaa huomioon, että me saatiin 2 hotellit Sokos Hotelleita. Eli kiitos Sokos Hotelle. Iso kiitos. Oulu ja Kouvola. Kuopio. Kilometrejä. Niin kun varmasti reissusta huomasitte, niin matkustettiin aika paljon. Paljon meillä tuli kilometrejä tässä reissussa? Kilsoja tuli tyyliin, niin kun, jos laskee Google Mapsin mukaan, kuinka paljon on Turusta, Kotkan, Kouvolan kautta, Lappeenrannan ja niin edelleen. Niin siitä tulee varmaan joku 1700-1800, mutta me pyöräiltiin sitten niissä kaupungeissa, pörrättiin vähän niin, niin siis tuli aina muutama sata. Että sanotaan, että noin 2000 kilsaa tuli raivattua. Sanotaan näin, että se Oulu-Pori-pätkä pienessä
Rapulassa oli aika raskas. Pieressä. Ei mulla ollut niin isoa. Ei ollut mullakaan. Ei niin. Ottakaapa tästä vähän klippiä. Sitten paljon kysytty myös seuraavista roadtrip-aikeista, mitä ne vois olla. Mä mainitsinkin tuossa vähän Snapchatista näistä, mutta mitä niinku tapahtuu? No, ainakin se, että me lähdetään tammikuussa Inttiin ja ei tosiaan tiedetä vielä, ollaanko puoli vuotta vai vuosi, niin ei oikein osata sanoa vielä, että onko ensi kesänä roadtrippiä vai ei, ja onko se Suomessa ja onko se jossain muualla ja miten tapahtuu. Niin, siis puhuttiin tuossa meidän verkosta ja managerin kanssa, että voisi olla sellainen, että esimerkkinä oli se, että jos me lennettäisiin Suomesta Ranskaan, Ranskasta otettaisiin joku tyyli auto, ajettaisiin sen kanssa siinä ja sitten olisi vähän Sveitsin Alppeja ja olisi vähän Italiaa ja ehkä Espanjassa voisi siinä välissä käydä ja vähän pyörähtää siitä. Tämähän reissuna olisi mun mielestä lyhyempi kuin tämä Suomen roadtrip. No se on aika nätti, koska siinä on paljon erilaista. Siinä on Alpit, paljon. On Italiaa ja sitten on Ranska, niin ne on silleen niinku, okei, Italia ja Ranska on sinänsä samanlaiset maat. Mut kuitenkin se kulttuuri on eri. On totta kai. Se olisi kyllä oikeasti aika nätti. Mä olisin ihan messas kyllä. Joo joo. Mut niin tosiaan roadtripista ei vielä tiedä. Kyllä varmasti jossain vaiheessa tulee kolmas. Kolmas. Mut just puhuttiin toi Suomi alkaa olla vähän taputen. Tai silleen, että siellä on pikkukyliä mitä käydä, mut en mä tiedä onko se. Niin toki sit vois mennä tonne Lappiin, mut sit pitää olla siellä koko ajan. Niin pitää olla aika lailla samanlaisia kaikki. Niin, sekin on tää poro ja silleen. Poro! Rovaniemisota. Lunta. After movie. Sellainen on tulossa. Meidän rakas valokuvaaja, editori Stimppa, Kastian Westerinen, a.k.a. Porkkana. Niin se duunaa meille aftermovie. Suosittelen ottaa se haltuun heti, kun se tulee. Siitä tulee varmaan aika hullu. Mä veikkaan, että siitä tulee aika hullu. Koska mä ainakin itse ootan innoa, koska siinä tapahtui niin paljon kaikkea tuolla roadtripillä, niin 10 jakso on semmonen montake. Sinillä on kuitenkin jotenkin huuli ajatus siitä. Siitä tulee varmaan ihan hullu. Nyt tulee laittaa joku viesti. Ville. On Ville hiljaa. No. Oliko se siinä? Se oli siinä. Saati. Moro. Morjes.